terve. Tuli kävästyä tuolla Varikauden Rismassa. Ei tullut nyt kovin isoja ostoksia, mutta esitellään ne, mitä tuli raappastua mukaan. Otetaan tässä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä tonttujen tyyliin. Maitua. Maitua. 3 hedelmää mehu. Ja sitten täällä on 2 pussukkaa. Määtiäispossun kylkiviipale. Outtu juhulan savustettu kalkkunan vilee. Spruittia. Jylmystiä. Aito mantariini mehu. Innocent apple et rapsperry juise. Tamminen porsaan kylje. Spruittia. Ja vielä spruittia. No niin, semmoset. Ei ollut kovin hääppöset nyt. Mutta kun tuolla mulla jääkaapissa vielä ruokaa on, niin ei viiti turhaa hamstrailla, ettei mene pilalle. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Tekipässä höpyä. Noin, oikein mukavata uutta viikkoa kaikille. Se on morjes.